Morjesta vaan. Täällä Mr. Muopullo ja tänään ollaan vähän jännemmän videon parissa. Mä en tiedä miten mä aloittaisin sitä videon, mutta ollaan nyt näin. Eli siis mä oon miettinyt, että voisin joskus tehdä tän, mutta mä nyt näin tehdä jostain syystä tän nyt. Eli habanero syönti. Habaneron syöntihaaste juttu. Ihme säädö hässäkkä. Eli mun piti tehdä tää joskus pitkässä tulevaisuudessa, mutta nyt toi Lappavä Rauski haasto Espiiksin, Jallun, Lakon, Herbalistin ja ehkä jotain muita, mä en ole ihan varma. Kuitenkin haasto ja habanero syönti haastelman sen, mä aloin miettiä siitä, että ja miltä se habanero tolleen niinku maistuis. Ja mä en aio habaneroa syödä monta kertaa, koska mä tiedän, että se on hirvittävän tullinen. Mutta mä aloin miettiä, että mä en sille hetkonen tiedä. Oho, tuli tommonen juttu. Tiedä, että miltä habanero maistuu, niin pakko kai sitä lähteä maistamaan. Tossa mulla on habanero. Tää on tommonen pieni punainen. Täällä mulla on vaaleata leipää. Jogurttia. Ihan vaan sen takia, koska mä en rasvaton maitoa ei ota mitään. Se on sama asia kuin vesi. Pahentaa. Tai no ei se pahenna, mutta hyödyntää. Kyllä se periaatteessa pahentaa. Joo. Mutta lähdetään miettimään, millä päällestrategialla mä lähdettäisiin liikkeelle. Mä mietin semmoista jotain, jos haukkas pienen palan katsoa, tuleeko kuolema. Se vedäisi puolet. Sitten vedäisi loput. Toimiskohan se? No en tiedä, katsotaan. Tuolla on siemenet tuolla sisällä. Ja tähän vaiheessa mä haluan sanoa, että tää habanero on ihan vitun pahan makusta. Hyvin. Ton verran vedetty. No puolet vaan. Tää puolta on... No, mulla on tässä pari ekas siemeä menossa. Tää puolta on kohtuu kova. Mutta kyllä tää menee. Vetäsin tossa eilen kokonaisia jalopena, ei tuntunut missään. Ilman maitoa meni. Tää menisi toiseksi vielä näin. No, nuo siemenet vähän pelottaa mua. Tää on niinku... Nää kohdat, missä ei oo siemeniä, on niinku... Jalopena on se kohta, missä on siemeniä. Et Siellä on vielä ne kaikki siemenet odottamassa. Oho, voisin ottaa toisen kuvauksen päälle. Ois tullut Insta vähän traileria. Pissää vähän. No. Vedää vähän habaneroa. Ei tässä muuta. Joo. En mä tiedä miksi porkka sanoo habaneroa näin pahaksi. Okei, nyt tulee semmonen pieni jälkipuolta. Ja, mutta ei tää ole ollenkaan niin paha. En uskalla syödä tän loppua. Koska nuo siemenet on polttavia. Alkaa muuten nenä vuotaa nyt. Okei, nyt tää alkaa polttaa. Siemenet alkaa vuotaa. Rukaa, tää on muuten paha. Tää on paha. Tää on paha. Tää on hyvin paha. Jos kokeilette tätä
Tämän videon perusteella mä en ota mitään vastuuta. Jos teille tapahtuu jotakin, tai jos tää ajaa teidät mielisairaalaan, mä otan tän mikin tonne taakse. Terkeyttään tulista. Tää tulee varmaan joku speed up. Paitsi että ekaksi mä haluan vielä sanoa. En syö tän loppuun. Ei mulla muuta. Mä katson vähän myöhemmin tässä näin. Joo, hei, I'm back. Mä vetäisin yhden lusikan, 2% rasvallista jogurttia. Tosta tulee toinen. Se auttaa täsmälleen niin kauan, kun tää on suussa. Selkät on boom, no help. Ja mulla on todellakin tässä vielä yksi jäljellä. Mä saan just hännituskin henkiä. Tää vaatii aika paljon. Tossa on noin siemenet. Tekis mieli syödä tää. Siemenet on se pahin osa. Ja mä en tiedä. Syön noin siemenet nyt pelkästään. Tehdään silleen. Tai osa siemenessä. Bad idea. Ei tää suunnassa ota niin paha. Mun suussa ei enää tuntua. Mutta polte leviää kurkkuun ja muualle kehoon. Ja se on paha. Mun suu on aika neutraali. Mut joo, tommonen 10 minuutin. Semmonen paha polta on habaneirossa. Sit se on aika mukava. Ei tarvitse hirveesti juoda mitään ja kyllä toimii. Enää siementä on vaikea puraskella. Mut joo, mä en voi ymmärtää miksi porukka on silleen habaneero, me kuollaan. Okei, mä olin kyllä äsken sitä, että joo mä kuolen, kun menin tosta muualle. Mut ei tää ollenkaan niin paha kuin mitä mä luulisin. Tää olisin luullut. Mulla on semmoista bensatappauslaatsidikassiketta, se on lähellä tätä. Siinä on siis 80% habaneroa. Vedettyä semmoiseksi soseeksi, ja se on hyvä. Toinen kassikko, mitä mä vedän aika paljon, on sitten myös toi Poppumiehen ilmainostus, hei hei. Savunaga kastike, 20% habaneroa, 25% nangajologiaa, joka on tulisin kasvatettu chili. Mutta otetaan tosta vielä tolle vähän palahiin. Yleensä haittaa syötyä joskus. Joo, nenävuotaa. Ei voi mitään. Mielos ton verran, ja se on sen siemenen mukana. Insert memme here, buildaa vaan lifea. Buildaa vaan tankkeja lifestyliin. Kyllä se siinä. Ja niin tiesin, että minä kuolin. Joo, voi vittu. Tää paskamankku tuli takaisin. Nyt odotan semmonen minuutti ja sitten on jälkipolve.
Mutta ei ollenkaan mahdottomuus. Ei suosittelu testaa. Onko paskan makussa? Ei sinne mä olisin maistunut paskaa, mutta... You know. Vois vetää vähän jogurttia. Jos ne kanssa aikoo vetää maitoa, tai jos jotain muuta rasvasta, jogurttia, ei kannata ottaa hirveästi enempää kuin mitä muutenkaan vetäisi, koska hitto on huono olla. Tee maidotuotteet. Meillä olisi just siemenen kokonaisena, ei ollut hyvä idea. Vittu. Mä saan sun liikattu ton silin mun kielen päältä. Tän tuskan määrä. Mikäli syötte habaneroa, älkää vieläkö, et siliä sun kielen päälle. Se polttaa. Mitenkään se poskassa? Mulla paljon kylmältä. Tää tuo oikeasti jotain speed upia. Oikeasti. Moikka. Vaalea leipä. Mikä ei ota paremmin kuin vaalea vaahtoleipä. Muistakaa ihmeessä sykätä. Ja kommentoida, jos haluatte kommentoida. Ja tilata mun kanava, jos haluatte uusinta videossa, niin tiedon. Se olisi ensi videon. Ja se olisi moro. Ei ikinä enää. Ei ikinä enää habaneroa. Ei ikinä. Oikeasti. Suosittelen.